Se olisi sitten päivää kaikille ja kello hiipii jo 2. Kello on vähän yli 2. Meikäläinen lähtee tästä viemään vähän näitä roskia roskikseen. Pitää viedä vähän noita roskia. Ja sitten pitää viedä vähän noita pussillinen noita biojätepusseja. Pitää viedä 3 pakettia ainakin roskiin, niitä pitää viedä tuossa. Lähdetään niitä nyt sitten heittää roskiin tuossa roskia. Roskia roskikseen heittämään sitten, ja sitten voisi katsella vähän, että onko mulla pyykkiä. Minkälaista pyykkiä mulla tuossa olisi tonne koneeseen, jos sitä rullaisi pyykinpesukoneen taas rullaamiseen päälle tuossa. Rullataan pyykin, jos pyykinpesukoneen rullaisi päälle tuossa kohta sitten, niin saisi taas puhdasta pyykkiä. Niin. Ja semmoista. Avaimet on messissä, ettei vaan jäädä tonne oven taakse taas sitten ihmettelemään, että eikö me päästä kotiin ollenkaan, niin päästään. Näin lähtee roskia pois sitten. Roskia pois. Näin, päästä mennään. Mitähän samalla voidaan katsella ulos ulkona, että onko siellä sateista? Onko ulkona sateista? Joo, ei täällä nyt saada. Ei täällä oikein nyt hirveästi tuu vettä, mutta vähän semmoista sateisen puolesta on täällä nyt. Että en tiedä sataaks täällä koska sitten. Miten täällä sataa sitten? Et miten täällä sitten sataa? Niin mennään tästä sitten viemään näitä roskia. Tuulee jonkun verran. Täällä tuulee jonkun verran. Ja tällaista. Satanut on. No, tän näköistä täällä nyt on sitten, kun täällä on tää kyllä ruman näköinen, on tää kyllä ruman näköinen. Voi morjesta, ei voi muuta sanoa kuin ruma on, kuin sika pienenä. Kun pitää tehdä tällaista, niin kun tarkoitan tällaista hakkuuta pitää tehdä, niin se rumentaa. Ois antanut olla vaan, ne ottanut tietyt pois, kun toi oli mukava, kun tossa oli toinen pieni metti. Se oli niin mukavaa, mutta nyt se on tämmönen, se on ruma kuin sika pienenä. Näin se vaan menee. Mut me ei voida sille mitään, kun pitää tehdä, kun raivataan, niin raivataan. Ja me ei voida sille mitään, kun katsoo vierestä, vaikka sinne meni, että pätkähtää. Ja me ei voida sille yhtään mitään. Kun ei meillä ole sanavaltaa sille, että kun ihminen tekee tollasta tiettyjä juttuja. Sinne lähtee sitten pioska roskiksi ja näin. Harrasta sinäkin biojätelajittelua. Noin, kannattaa harrastaa biojätelajittelua. Kannattaa harrastaa. Sitten on vielä muovijätöksetkin pitäisi laitella. Noin muovisetkin pitäisi lajitella sitten. Ja sitten on sekajätettä sitten. Ja sitten otetaan tästä vähän käsidesiä. Pakko sitä ottaa tosta. Pakko sitä käyttää vähän käsissä, että taas pärjäillään sitten hetkisen verran, kun saadaan käsidesiä tästä käsille, niin pärjäillään tässä sitten. Joo. Noin, nyt on käsidesit otettu ja sellaista. Joo, semmoista tälle päivälle. Nyt vähän heitin noin pois, kun täällä on vähän ollut sateista ja vieläkin on vähän sateisempaa sitten tässä. Niin sitten kävin heittämässä ne pois sitten, roskat pois. Ja juna meni siinä ja
Joo, tossa tuli vähän valvottuakin jonkun verran. Mä en sitä maininnutkaan, niin meni taas vähän aikaa valvoissa, kun mä yritin etsiä taas, kun mä olen katsonut niin paljon niitä unboxing, että avataan yllätyslaatikoita, avataan niin kun, noita niin kun, yllätys, en mä en nyt tota, niin kun, yllätyslaatikko avataan ja eBaystä saa, sitten tuolta Amazonista saa ja sitten oli Applen jotain yllätyslaatikoita, mutta kun niitä ei saa Suomeen, niin mä oon yrittänyt katsoa mistä saisi mysteeriboksin, mysteerilaatikon saisi Suomeen, mistä sellaisen saisi Suomeen, niin kun eBaystäkään niitä ei saa. Mä oon nyt jäänyt katsella, niin ei voi lähettää Suomeen, niin mä oon yrittänyt sitä etsiä, eilenkin yritin niin pirusti etsiä ja sitten mä yritin etsiä meikäläisen puhelimelle uutta suojakuorta. Meikäläisellä on nämä nahkakotelo, tämä nahkakotelo, tämä lompakkomallinen tämmöinen kotelo on meikäläisellä. Sitten meikäläisellä on yhdet toiset kuoret. Ne kaksi niin kuin päällistä kuorta, missä on tuolla magneetilla. Pohja- ja päälikuoret löytyy kans. Sellaiset kuoret on. Kahdet kuoret on, mutta mä yritin etsiä eBaystäkin, mistä meikäläinen saisi itselleen kunnon suojakuoret. Että sais halvalla, kun mä rupeen maksaa yli, nyt ei ole varaa maksaa mitään 13-15 euroa suojakuorista, kun sais halvalla. Kun sais vaan halvalla suojakuoret. Näin, nyt mä yritän mennä tästä varovasti, ettei mee housut oo kurassa, kun mä kuljen tästä. Ja mulla on roksit vaan jalassa. Näin. Siinä on tiili. Mut joo. Aha. Joku on tänne heittänyt ton polkupyörä. Ton renkaan systeemi on heitetty tänne. Toi on heitetty tonne. Toi pienemmästä renkaasta. Sitä pienemmästä renkaasta ei oo tietoakaan, missä se pienempi pyörän koko vanne menee renkaineen päivineen. Missä se menee, niin sitä ei ole tietoakaan. Mutta joo, mä kävin roskiksilla ja sitten saan tästä pienen kävelyn, kun mä tästä mettän poikki. Tästä ylhäältä tuunkin tänne mettään, tänne näin. Täällä on vähän tällaisia, laitettu tämmösiä tällaisia, että ei saa kulkea, mutta joo, ja tossa on toi mennyt poikki toi oksa, niin mä en lähde tonne päin nyt hirveesti käpyttelemään, meen tästä sitten. Sellaista. Joo, ei tässä nyt sen kummempaa, niin tällä kertaa tähän aamuseen. Täällä on kynttilä löytyi, mutta joo, semmoista tähän päivään sitten, tähän maanantaipäivään sitten tämmöstä vaan sitten nyt mennään sisälle tästä sitten ja sellaista, nyt oli roskiksilla käyty ja sellaista. Joo, ihan mukavasti tää on mennyt tää päivä tästä, mutta vähän semmonen sateisempi nytten ja yhtään ei osaa tietoa kuinka täällä sataa sitten vielä, että nyt on roskiksilla. Roskiksilla käyty ja hommat on hoidettu eteenpäin, niin kyllä se tästä pikkuhiljaa tääkin päivä mukavasti muuttuu ja katsellaan taas ja ei niillä kommenteilla sitten kuuhun mennä. Vaikka te kuinka yritätte siellä kommentoida niin paljon kuin sormista lähtee, niin ei niillä ihan kuuhun päästä oikein, että semmoista. Ja moni kommentoi siihen malliin, että lähtee. Että sellaista. Luulee, että niillä kuuhun pääsee, mutta ei niillä pääse yhtään mihinkään. Mut ei sitä sen enempää. Mut joo. Näin se vaan tästä menee tämäkin. Päivä tästä. Niin kun hyppää mukavasti menemään tästä, niin noin.
Nyt ollaan sitten taas sisällä. Ja näin. Ovi kiinni. Noin ja näin. Täällä ollaan taas. No, nyt on käyty roskiksilla. Ja ulkoiltu samalla pikkusen, miten ulkoillaan tossa, jos tänään satelee tossa. Niin sellaista. Mut joo. Ei muuta kuin oikein mukavaa maanantain päivän jatkoa teille kaikille ja koittakaa pärjäillä. Ja eihän kyllä se tästä taas iloksi muuttuu taas tämäkin päivä semmoiseksi mukavaksi ja sellaista. Joo, täytyy toivoa, että mistä niitä mysteerilaatikoita saisi sitten tilattua sitten joskus, kun on varaa sellaiseen sitten, mutta ei nyt ei ole varaa, niin mä yritin vaan katsella, että missä semmoisia saa, mutta sitten kun tuli vasta, että ei saa Suomeen, on se kyllä jännä, että Suomeen ei saa. Sitten kun ei saa Suomeen, niin sitten muut tekee niitä niin pirusti ja itsellekin tulee semmoinen saatanamoinen kuume siitä, että olisi hienoa itsekin availla yllätyslaatikoita. Kyllä olen availlut kirpparilta yllätyslaatikoita. Ne on hienoja availla semmoisia laatikoita, mistä ei tiedä yhtään, mitä niissä on, kun niitä ostaa 4-5 eurolla. Ja sitten sä et tiedä yhtään, mitä niissä on. Ja sitten se on hieno avata ja katsoa, mitä niissä on. Mutta kun ei saa Suomeen mistään, niin se on ihan sen takia se on vähän semmoista, että mistäköhän niitä sitten hommailis, sit kun on rahaa. Näin. Sellaista meikäläinen on tässä yrittänyt etsiä kuumeisesti, mutta kun ei onnistu, niin ei onnistu. Mutta ei tässä sen kummempaa, niin näillä eväillä kohti maanantaita mennään. Ja niin kuin mä sanoinkin sen jo eilen, vai koska mä sen katsoin, mä voin sen katsoa vieläkin tästä. 22:22 With Woman Kill jakso, ensimmäinen kausi, 5. jakso, ei auta itku murhamarkkinoilla. Elin agentti laittaa kovaa vastaan. Simone tarvitsee yllättävää apua mieheltään. Ja Robert yllättää Pet Hanin. Amerikkalainen draamakomedia tulee tänään 22:22, ei tule Walking Dead Subi Foxilta tänään. Ei tule. Ei ole tänään TV:stä mitään katsottavissa, nyt kun ei tule Walking Dead, ei tule tänään. Sieltä tulee se With Woman Kill. Jatkuu taas ensimmäisen kauden 5. jaksolla, 5. jakso vasta menossa. Näin. Mutta semmoista ei ole mitään, ei ole sellaista, mitä tässä odottelisi nyt. Mutta näillä eväillä kohti tätä, niin kun tätä maanantaita mennään sitten. Että ajattelin, että laittaisiko pyykit tulee ja menisi suihkuun ja eiköhän se siitä sitten niin kun mukavasti sitten ilta, eikö tämä maanantai tästä sitten luikin menemään sitten. Ja näin. Sitten katsellaan tästä vähän, että kun siitä on moni on tykännyt siitä, että mitäs täällä sanotaan. Yhtenäinen vai yksin? Putin paraati puheesta nousi kohu. Mikäs tää on? Okei. Pandemia helpottaa. Niin Suomi väittää, että pandemia helpottaa. Mutta mä en usko tohon puheisiin. Toi on paskapuhetta, että pandemia helpottaa. Suomi luopuu valtakunnallisesta toimenpidetasoista. Suomi luopuu tänään valtakunnallisesta toimenpidetasoista pandemian torjumisessa. Mä en tähän usko tähän juttuun. Kyllä tää vielä tässä jatkuu tää pandemia aika lailla, vaikka Suomi tekisi mitä, mutta mä en usko noihin puheisiin. Että Suomea se helpottaa.
Ei se helpota vielä. Mä oon sanonut se jo miljoonaan kertaa, että se on 2024 viimeistään se helpottaa. Mä uskon näin. Ei se helpota vielä. Kahteen vuoteen ainakaan. Vaikka kuinka Suomi yrittää kirjoittaa ja kertoa, että se helpottaa, niin ei se helpota. Sano minun sanoneeni, en siitä sen enempää. Mitäs täällä muuta on? Urheilua urheilun perään. Okei, täällä joku syö 2-3 eurolla päivässä ekologisesti. Katso viikon lounaslista. Se on plus lukijoille, ei voi katsoa, niin kuin toi oli kans plus lukijoille, tossa on. Puolustusministeriö keskittyi maksut maapuolustuskoulutusyhdistys. Tuntuu kohtuuttomalta. Näin. Sitten täällä on, että syyte. Mies yritti lyödä Timo Soinia muovipullolla. Soini mies lähestyi vihaisesti. Se on niinku suora lähetys. Täällä on urheilua urheilun perään. Sitten täällä on joku julkaissut jonkun herkän kuvan. Mitäs muuta täällä uutisissa on? Ei tämmöstä. No justiinsa. No. Katsoin vaan kuvat. Ei noissa kuvissa ole mitään järkeä. Joku toi. Voisin nyt sanoa. Erika Wikman säväyttää vaatemallistolla tunneolosi sporttiseksi, villiksi ja seksikkääksi. No, voin sanoa, että 0/5. Ihan suoraan. Ei ollut mistään kotoisin, kun kuvat kattoin. Ei ollut mistään kotoisin. 0/5. Sitten täällä koko ajan kehutaan tätä Fitnor sähköpyörää. Akku kestää Helsingistä Pirkan Tampereelle asti. Sitä kehutaan täällä oikein niin kuin maasta taivaaseen. Tota fillaria kehutaan täällä maasta taivaaseen, tätä hitsin fillaria. Fitnor. Mikä tää oli? Fitnord. Fitnord sähköpyörää kehutaan maasta taivaaseen täällä niin kuin Iltalehdenkin sivuilla tai viihdeosiossakin. Niin kuin sitä kehutaan täällä oikein kuin maasta taivaaseen, mutta kun se lähtöhinta on 2199 euroa on nyt tällä hetkellä hinta. Ja oikea hinta on 2399 euroa, eli 2400 on oikea lähtöhinta. Ja sen saisi mukaan osamaksulla, mutta kun kaikki ei saa osamaksulla, eikä kukaan en laittaisi, vaikka olisikin luottotiedot kunnossa, niin mihinkään sähköpyörään osamaksulla 91,62 € kuukaudessa, niin en kyllä laittaisi sitä hintaa. Se on, ne rikkaat laittaa, ne jotka haluaa laittaa, niin ne laittaa. Minä en laita. En ikinä sähköpyörään tollaista hintaa en laita. En kirveelläkään. Kyllä on niin porvari ja suolainen hinta, että oksa pois. Mä en ymmärrä, miksi sähköpyörää pitää noin saatanasti hehkuttaa. Tätä sähköpyöräistä, kun katsoo hintaa, niin kyllä siinä jo katsoo, että kuinka suolainen hinta. Mäkin luulin ensiksi, kun mä en tiedä hintaa. Mä luulin, että tällainen sähköpyörä lähtee muutamalla satasella. Sitten kun mä katsoin, niin melkein 3 000 justiinsa. Kyllä heikkoja hirvittää, kun tuo hintaa katsoo. Voin sanoa kyllä, että on niin perseestä, että olla ja osa. Ei voi muuta sanoa. Sitten oli, että leijonat ei saa yhtään ulkomaan vahvistusta, NHL-miehitystä ei saa Suomen leijonatkaan ollenkaan. Ja mitäs muuta? Ei tässä oikeastaan mitään sen ihmeempää. Sitten täällä lukee, että nyt alkavat rantakelit, luvassa jopa hellen lukemia. Alkavat rantakelit, niin kuin luvassa hellen lukemia. Keskiviikkona nautitaan kuitenkin
kesästä. 20-24 astetta lämpötila. Täällä sanotaan, että tiistaina päästään 20-21 asteen rannikolla. Lämpötilat jäävät 17 asteen pohjoimmassa. Lapissa saattaa olla vain 2-5 astetta lämmintä. Keskiviikkona nautitaan kuitenkin kesästä 20-24 astetta lämpötila. Joissain päin Suomea jopa heille lukemin yli 25 astetta lämpötila. Lämpötilassa keskiviikkona on tarkka raja Etelä-Lapin kohdalla, sen etäpuolella voi olla rajusti yli 20 astetta, mutta sitten on pohjoisemmalla on yli 10 astetta lämpötila. Suomi jakautuu siinä kahtia selvästi viileämpään pohjoisessa ja hyvin lämpimpään etelässä keskiosassa, Rinne sanoo näin. Käykää ihmeessä lukemassa toikin sitten juttu, että keskiviikkona mukaan lämpiää. Keskiviikkona lämpiä ja ihmisillä pyörii sukat jalassa. Hyvä, ettei kalsarit pyöri jalassa, kun kesän helteet tulee, niin ihmisillä pyörii sukat jalassa. Voi lähteä jo kalsaritkin jalasta, kun kesä tulee. Näin, sukat pyörii ainakin jalassa, kun kesä tulee. Sitten täällä on joku... Kuka vielä katsoo telkkarista tätä paskaa, PP-talo, kuka sitä vielä katsoo? Kuka katsoo PP-taloa? En voi käsittää, että ketä kiinnostaa. Joku reality-sarja, ulkomailta otettu kopio Suomeen, PP-talo. Suomi ei ole tätä kompleksia itse keksinyt, vaan otettu mallia ulkomailta. Kun ulkomaat keksi tällaisen reality-sarjan kuin PP-talo, mihin laitetaan ihmisiä johonkin taloon ja sitten niitä niille annetaan tehtäviä ja katsotaan, kuka voittaa tietyn rahasumman, kuka jää sinne viimeiseksi, niin Suomi otti ulkomailta mallia ja teki oman tällaisen PP-talon kauan aikaa sitten. Ketä kiinnostaa? Ei ketään. Mä en voi käsittää, että miksi ihmisiä toi kiinnostaa. Toi otettu ulkomailta, kun Suomi ei voi... Kun Suomella on ideat loppu, miksei Suomi keksi omia juttuja? Ei Suomen pitäisi matkia ulkomailta. Mutta ei siitä sen enempää, tulipahan sekin nyt sanottua. Paska, mikä paska, suorastaan sanottuna. Käykää ihmeessä lukeen näitä uutisia, sen enempää en uutisia lue. Mutta ei tässä nyt sen ihmeempää, niin kaikki on 5/5. Kaikki on ihan jees ja näillä mennään eteenpäin, tällä eväillä eteenpäin. Että ei muuta kuin tsemppiä iltaan ja maanantaihin ja koko viikkoon ja oikein niin kuin mukavaa toukokuun toista viikkoa vasta. Tämä on toinen toukokuun toinen viikko on vasta menossa ja 10. päivä toukokuuta vasta menossa. Että kohti kesää mennään. Näin. Toivottavasti sateet nyt sataisi sitten, niin ei kesällä sitten sataisi niin paljon sitten, että jos sitten sataa, niin sataisi sitten syksyllä sitten taas. Näin, sataisi nyt noin sateet pois, niin ei tarvitsisi kesällä hirveästi vettä tullakaan. Mutta ei tässä nyt sen ihmeempää. Näillä eväillä kohti maanantaita mennään. Ei muuta kuin pidä tanko liukkaana ainakin. Ja jos ei ne omat riitä, ja pitäkää toisistanne huolta. Ja yrittäkää vähän pitää lippua korkealla, jos näin sateisena päivänä jos lippu pysyy korkealla. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä tähän.